Keskustan eurovaaliehdokkaan Olli Rehnin mielestä Suomi teki virheen luopuessaan syksyllä Etelä-Suomen maatalouden erityistuista. Rehnin mukaan Suomi olisi saanut paremman neuvottelutuloksen EU:ssa, jos olisi pitänyt kiinni aiemmasta niin sanotusta 141-tuesta. Neuvottelijat ihmettelevät Rehnin puheita, koska talouskomissaarina ollessaan hän kiitteli ratkaisua. Talouskomissaarin työstä vaalilomalla oleva Olli Rehn ei nähnyt Suomen viime syksyn maataloustukineuvotteluissa mitään hyvää. Rehn sanoi Ylen aamu-tv:ssä, että Pori-Savonlinna-linjan eteläpuolisen Suomen maataloustuesta luopuminen oli virhe ja se vei viljelijöiltä tukieuroja. Olen sitä mieltä, että olisimme todennäköisesti saaneet paremman tuloksen ja myös pitkäjänteisemmän tuloksen nojaamalla tähän artiklaan 141. Tukineuvotteluja vetänyt maatalousministeri torjuu tämän tiukasti. Hän muistuttaa, että Suomelle räätälöity tuki oli alun perinkin tarkoitettu väliaikaiseksi ja se on pienentynyt vähitellen jo keskustalaisten maatalousministerien aikana. Rehnin kotipesä komissio on vaatinut sen lopettamista jo pitkään. Nyt sama raha tulee toista kautta. Osa näistä Etelä-Suomen maksettavista tuista maksetaan yhteisen maatalouspolitiikan kautta, eli esimerkiksi lypsylehmäpalkkiona maidontuotteille Etelä-Suomessa. Eli ihan johdonmukaisesti on menty sillä tavalla, kun on haluttu. Eli tämä on väliaikainen vaihe ollut, 141, ja se siirtyy asteittain yhteisen maatalouspolitiikan keinoilla hoidettavaksi. Tämä oli ei tämä mikään yllätys kenellekään voi olla. Olli Rehnin kilpakumppani, kokoomuksen eurovaaliehdokas Petri Sarvamaa on ällistynyt Rehnin arvostelusta. Sarvamaa seurasi neuvotteluja läheltä ajaessaan EUn maatalouspolitiikkaan niin sanottua Suomi-pykälää. Sarvamaan mukaan Olli Rehn kehui neuvotteluratkaisuja tuoreeltaan. Rehn oli hyvin tietoinen tästä operaatiosta itse asiassa alusta lähtien. Hän oli myöskin yhteydessä komissaari Ciolosiin eli maatalouskomissaariin ja myöskin komission puheenjohtajaan Barroson tämän asian tiimoilta, joten hän oli todellakin ei suoranaisesti tekemässä tätä, mutta hyvin tietoinen. Olli Rehn on saanut päivän mittaan sivustatukea puolueensa maataloussiiveltä. Kokoomuksen leiristä koko ryöpytys pistetään 10 päivän päästä koettavin vaalien tiliin. Mä luulen, että kun tässä tämä pahin vaalikiima menee ohitse, niin palataan taas ihan normaaliin järjestykseen näissä lausunnoissakin.